Taksi Helsinki yhteistyössä viimeisessä Kuumakapin karsinnassa jälleen kaksi parasta suoraan finaaliin. Ryhmä elämme veriselle 2120 metriä, enintään 4000 tienanneille. 6-5, vitonen, totonelle, kolmonen, duonavaus, poissa 6, Eleni. Kiihdytys keskeytetään. Odotellaan lisätietoja. Ja lähtö 8 Taksi Helsinki -yhteistyössä viimeisessä Kuumakapin karsinnassa. Ryhmä elämmin verisille 2120 metriä, enintään 4000 tienanneille. Pois ovat jääneet yksi Seressa Negro ja 6 Eleni. Kaksi parasta 6.3. ajettavaan finaaliin suoraan. 6-5, toto 4-3, duonavaus, runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, ulkoa 8. Briljera lähtee kovaa matkaan ja pyrkii ohi sisäpuolella kiihdyttäneistä. Siellä on 5, toinen Unique, 3 Image Wise, mutta ulkoa 8 Briljera saa ristettyä johtopaikan. 3 Image Wise toista rata ensimmäisenä, sen taakse pakittaa 5 Stone Isle Unique, sisällä toisena 2 Arctic Dash, kolmantena 4 Secret Forever. Kolmas ulkona 9 Kallela Evelyn, sitten seuraavana 7 Baron Dana, hieman väliä 10 Gladiator Camry ja 11 Roro Joe päättävät porukan. Avaus puolikas aikaa 15.4, kolmatta eteenpäin nyt 5 Stone Isle Unique. Ja kun on puolitoista kierrosta matkaa maaliin, laskeutuu Stone Isle Unique numeron 8 Brillieren ulkopuolelle ja kyselee myös kyytiä. Ja hetkessä vauhti kiihtyykin, kärkikaksikko erkanee muista 10 metrin päähän. 8-5 Stone Isle Unique prässää, Brillieren vastaa, pari mittaa väliä 2 Arctic Dash 3 Image Vice seuraavina. Sitten rinnakkain 4 Secret Forever ja 9 Kallela Evelyn, seuraavana 7 Baron Dana, hänellä 11 Roro Joe ja 10 Gladiator Camry, kun etusuoraa tullaan. Kierroksen tempo viimeisessä Kuumakapin karsinnassa on 15.3. Reipastallut kyyti, kierros vielä jäljellä. 3 Image Vice toista rataa toisena. Sisällä tulevat toisena 2 Arctic Dash ja kolmantena 4 Secret Forever. 4 sisällä 11 Roro Joe. Toista rataa kolmantena 9 Kallela Evelyn. Neljänteen ulos kohonnut 7 Baron Dana ja 5 ulkona 10 Gladiator Camry, kun kaarteesta matkaa maaliin 800 metriä. Johtopaikalla 8 Briljera, toisella 5 Stone Isle Unique, häniltä aloittaa hyökkäyksen 7 Baron Dana, kolmatta rataa ja etenee hyvin. Toisessa ulkona 3 Image Wise, johtavan takana 2 Arctic Dash, kolmas väliaika kisaan on 18.5, nyt toisesta ulkoa kiriin 3 Image Wise. Samalla lähdetään päätöspuolikkaalle, 5 Stone Isle Unique tippuu kärjen kyydistä, johtopaikalla jatkaa 8 Briljeraa, rinnalle etenee 3 Image Wise, kurssi nousussa myös numerolla 7 Baron Dana, se on noussut kolmanneksi, sitten 5 Stone Isle Unique seuraavana, sitten 5.9 Kallela Evelyn, nyt 7 Baron Dana kiriin kolmannelle, kun loppusuora aukeamassa keulassa jaksaa edelleen 8 Briljera, tekee tosi sitkeää esitystä, hyvin jatkaa 7 Baron Dana, nousee kakkoseksi, ohittaa numeron 3 Image Wise, mutta kärjessä edelleen 8 Briljera. Sitä lähestyy 7 Baron Dana. Briljera. Baron Dana voitto väännössä. Briljera sisällä. Baron Dana toisella. Kaiken kestää. Briljera. Neljä viimeiset 500 metriä. Lähdön 9 esittelyyn aikaa 8 minuuttia. Lähdön 8 voittaa 8 Briljera, Henna Halme, tuloksella 18.
17-0. 17-0 voitto tulos. Brilliera johtopaikalta kovalla esityksellä voittoa viimeisessä Kuuma Cupin karsinnassa. Taksi Helsinki oli yhteistyössä. Brillieran omistaa Dimitri Palmi. Anna-Mari Ströby on kasvattaja. Kösti Blomerus hoitaa. Henna Halme ohjastaja sekä valmentaja. 17-0 voitto tulos. Se on tämän 4-vuotiaan Tamman uran ensimmäinen voitto. Oikein lämpimät onnittelut. Henna Halme kurvailee seremoniapaikalla jo toisen kerran tänä iltana ja nyt Brilliera. Lähtörata ei ollut ihan mikään kaikista paras, mutta teikäläinen vähän siitä välitti. No ei, ja sitten vähän helpottu tehtävä, että ennen lähtöä jäi vielä yksi hevonen pois, että pikkasen päästiin sisempään lähtemään, niin kyllä se auttaa aika paljon. No miten muuten, kun sullakin oli kuitenkin ajatuksena varmaan ladata tuohon lähtöön ja sitten otettiin kokoontuminen uudestaan, niin aiheuttiko se harmaita hiuksia? No kyllä joo, että aika lailla pruuvasin hevosta tuossa ja se oli hyvän tuntunen siinä, mutta sitten kun tuli tosissaan se uusinta, niin kyllä se vähän kierroksilla kävi ja poveria meni siinä. No, ei se tuossa maali suora otteessa paljon näkynyt se poverin meno, kertakaikkiaan hieno esitys. Ja ei uskoisi, että tämmöisen esityksen jälkeen, että se oli eka voitto. No joo, että hevonen oli kyllä tosi sitkastana, että saatiin vähän matkalla painetta siinä, mutta oikein hienosti tsemppas maaliin asti tänään. Että toivottavasti voittoja tulee paljon lisää. Kävikö sulla muuten edes mielessä antaa keulapaikkaa pois? No ei, että kyllä mä ajattelin, että nyt tänään kokeillaan keulasta, jos sinne päästä. No Henna, tämäkin oli Kuuma Cup -karsinta. Varmasti hyvillä mielin kohti finaalia. No kyllä ehdottomasti. Että toivottavasti hevonen pysyy tällaisena, niin silloin varmaan saan osa sanottavana finaalissa. No niin, ei muuta kuin nyt vaan hevonen hoitamaan ja sitten nähdään kohta tuolla ratavalintatilaisuudessa. Onneksi olkoon Henna toisesta voitosta. Kiitos paljon. 4 minuuttia esittelyyn lähtöön 9. Tuloerotus 8 Brilliera, 7 Baron Dana, 3 Imitsvais. Kuuma Cupin rata-arvonta sitten, ratavalinta ei suinkaan arvonta. Ratojen valintatilaisuus tallikaarteessa sitten viimeisen lähdön maaliintulon jälkeen. 3 minuuttia esittelyyn tässä vielä Brillieraa. Toto-tulokset. Brillieran voittajan kerroin 14.67, sijakertoimet 3.55, 1.89 ja 2.01.